jokainen ihminen on sun keho mimmonen hyvänsä, niin sä voit olla siitä ylpeä ja se voi olla sulle kaikki kaikessa. Mutta terveellisyys on sitten taas asia erikseen. Moni ylipainoinenkin voi olla täysin terve. Kukaan ei tiedä, mitä siellä kropan sisällä on. Et se on mun mielestä niinku kaksi eri asiaa. Totta kai sitä itsekin yrittää painoa saada pois siltä kannalta, että se olisi terveydellisesti mulle parempi asia. Se ei tarkoita sitä, että mä en hyväksyisi näitä kiloja, vaan se tarkoittaa sitä, että mä haluan olla terveempi. Kehopositiivisuus ja kehorauha ovat nousseet sosiaalisessa mediassa ilmiömäisesti viime vuosien aikana. Kehopositiivisuus herättää ihmisissä monia voimakkaita tunteita, koska yleisenä väitteenä pidetään, että sen kautta romantisoitaisiin lihavuutta ja epäterveellisiä elintapoja. Toiset ymmärtävät kehopositiivisuuden tasa-arvoa edistävänä asiana ja toiselle se tarkoittaa ylipainon ylistyslaulua. Kehopositiivisuuden puolesta puhuva Hanna Niemi uskoo, että jokaisen oma keho on heidän henkilökohtainen asiansa eikä kenenkään muun. Jokaisen tulisi kokea olevansa arvokas riippumatta siitä, onko heidän kehonsa terve tai ei. Niemen matka oman kehon hyväksymiseen on ollut haastava, mutta hän on löytänyt paljon voimaa matkalleen uskaltamalla olla oma itsensä. Mun oma kehosuhde on elänyt vuosien varrella tosi paljon. Välillä on ollut ihan helvettiä, mutta tänä päivänä mä oon se, mikä mä olen, ja mä olen sellainen kuin mä olen. Et mun mielestä se, että jos sä uskallat kantaa itses, niin sä pystyt niin kuin mihin vaan. Ja silloin, jos sä kannat itses, niin kuka vaan voi näyttää kuinka kaunilta vaan. Joo, kouluaikaan varmaan niin kuin se oma keho totta kai muuttuu puberteetti-iässä. Sitten oli koulukiusaamiset ja muut. Ja sitten tavallaan se riittämättömyyden tunne siitä, että en mä löydä ikinä ketään miestä, kun mä oon tämän näköinen, kun ei mulla ole kavereitakaan. Pikkuhiljaa tavallaan sen niin kuin oman positiivisen luonteen kautta on ollut helppo lähteä rakentamaan sitä. Totta kai vaikea hetki on ollut niin kuin lasten syntymän jälkeen, kun keho ei taas tunnu omalta. Se roikkuu eri tavalla kuin ennen ja en mä osaa kantaa tätä mun kehoa. Mut toisaalta sit kun on ollut rinnalla jo useamman vuoden se oma puoliso, jolle mä kelpaan just semmosena kuin mä oon, niin sitten on myös helpompi itse kelvata itselle. Hanna Niemi osallistui Instagramissa kehopositiivisuusprojektiin. Ihastu kehoosi -nimisellä Instagram-tilillä peräänkuulutetaan jokaisen ihmisen arvokkuutta kehon ulkoisista seikoista riippumatta. Tilin avulla halutaan tuoda esiin järjestelmällistä syrjintää kokevia kehoja, kuten lihavia, transihmisiä tai vammaisia. Projektiin osallistutaan omalla kuvallaan ja tarinallaan. Liian helposti sitä kuvittelee, että ollessaan lihava, isokokoinen, runsas, ei voisi näyttää kauniilta, seksikkäältä, ja sitä haluaisi vain piiloutua verhon taakse. En minä ole kaunis, koska näytän tältä. Miten väärässä sitä voikaan olla? Hymy tekee ihmisestä kauniin. Silmien säihke voi luoda seksikkään tunnelman. Se, miten kantaa itsensä ja uskaltaa avata sydämensä verhon, on kaikkein merkityksellisintä. Rohkeasti oma itseni, kiloineni kaikkineni, kun jaksan hymyillä, olen kaunis. Mun mielestä on väärin se, että näytetään vaan tietynmallisia kehoja joka paikassa, kaikissa lehdissä ja muissa, niin se on aina se hoikka ja pieni ja muuten siellä niin kuin näkyvillä. Ja ne isokokoiset koetaan, että niitä ei voi laittaa. Miksi ei voi? Me ollaan jokainen ihmisiä. Suomessa on kuitenkin niin kuin 6 miljoonaa ihmistä. Me ollaan kaikki erilaisia. Miksi me ei saataisi olla? Mun keho on mun keho. Ja mä päätän, mitä sille tehdään, ja mä päätän, miten sitä kohdellaan. Se ei ole sun asia, se ei ole kenenkään muun asia.